Reiki on luonnollisen parantamisen menetelmä ja se elää meissä kaikissa, myös sinussa. Reiki on tullut länsimaihin Japanista ja sen historia kulkee suullisena perintönä ikään kuin tietäjältä tietäjälle, parantajalta parantajalle, opettajalta opettajalle. Ja vasta myöhemmin siitä on kirjoitettu sitten ihan kirjoihin ja kansiin. Reiki tulee sanoista rei, Jumala, sielu, henki, miksikä kukakin sitä haluaa suomennettuna sanoa. Ja ki, verrattavissa chi, prana, bioenergia sanoihin. Eli se on jotain, joka antaa kaikelle eläväiselle hengen. Reiki välitetään käsien kautta hoidettavaan tai omaan itseensä. Reiki on luonteeltaan henkistä, mutta se ei ole uskonto. Reiki on rakkautta ilman ehtoja. Ja reikihoidoissa hoitaja ei paranna ketään, vaan hoitajan läpi välittyy universaalia rakkauden energiaa hoidettavaan. Reiki on puhdasta ja päivittyvää. Jos haluat kuulla tästä menetelmästä lisää, niin kurkkaa ihmeessä mun tulevat reikikurssini.